on se perkele, kun voima on liikaa, niin aina hihna poikki. Ja sitten, kun mulla on tää takavarin rajoittaja, mistä se mennään? Vittu, kun tässä paistaa aurinko niin paljon. Siitä menee ton johto. Siis näin, ne tulee tosta magneetokopasta ulos ja menee tonne sitten rajoittaja. Eli se tunnistaa täältä takavariaattorista sen pyörintänopeuden. Se on hyvä rajoitin. Aina tämä johto poikki. Nyt mä laitoin tänne kupariputken sisään sen johdon. Se hihnakin pomppii ja hyppii, niin se johto kun oli täällä, miten sat välillä, että se ei mennyt tosta nätisti, niin se kulutti sen puhki, vaikka siihen laittoi teippiä tai kutistesukkaa tai ihan mitä tahansa. Tääkään hihna, vaikka nyt oli, piti olla laadukas hihna, tai mä jo vaihoin sinne tossa matkalla, niin piti olla laadukas hihna, mutta ja vitut, paristaa kilometriä taas. Eihän tästä tuu mitään, jos ei niitä rupee saamaan jostain kestävämpiä. Se on moro.